Pari lihapurkkia, 4 puuroannokset, pari perunamussasettiä, suklaapatukoita ja vielä lisää vodaa just in case. Ai se on jo puolen tunnin joelytys. Siistit maisemat. Mikäs tässä täydellinen aurinkoinen päivä. Se on sunnuntai. Ja seuraavaksi 2 tonnia liftausta edessä kohti Makadania. Siitä alkaa Road of Bones. P504. Alright, eka kyyti. No, ei päästy ihan perilaasti vielä, päästiin 500 metriä eteenpäin. Kaveri sanoi vaan, että Ketti mene tähän näin. Vilkuttiin ja jatkomatkaa. Teis mitä? Ei muuta kuin seuraavaa matoa koukkuun. Toka kyyti. Päästiin pois kaupungista. Ei ihan tarkkaan tietää, että mihin vielä meidän. Ei ainakaan Makadania asti, mutta tänään. Jos edes puoleen väliin. Atte! Se oli ekat 80 kilsaa. Se oli aika easy. 1 tunti. Mikä se on laskennallinen? 50 tuntia. 50 tuntia varmaan. Oli 2% done. Yes! 1800 jäljellä. Kato, mä otan samaa kyydin vielä. Heidän verkolla. What? Eka 200 menty. Jotenkin näyttää vielä vähän karulta, mut kyllä se sieltä tulee. Eka päivä pari tuntia vasta mennyt. Tähän tulee vettä vaan. Taittuu. Otan neitin kanssa pikku piknikki tässä näin ja siis sieltä saa matkaa. Kyllä päivä tässä pikkuhiljaa alkaa taittumaan. Musta tuntuu, että tänään päästään 300. Et oo tosissaan. Ei perkule! Jäpä pysähtyi tohon noin. Mä olasin, että moro, mikä meisseli? Mennään Makadaniin. Sä en niin sekin menee Makadaniin. Sitten mä olin, että mitä? Makadani oikeesti? Käy ilmi. Kaverilla vaan 1 paikka. 1 paikka vaan. Takapenkillä oli perkuleesti kamaa. Pikku hypen jälkeen takas siihen, että tästä on viimeisen 2 tunnin aikaa mennyt 2 autoa. Niin taas Venäjältä. Yes. Aatte, mitä tapahtuu? Päästiin kyytiin. Поехали! Spasibo Bolzoi. My name Alexander. Alexander. Sasha. Саша. Miska. очень приятно. Atte. Atte. Откуда? Ha? Откуда? Откуда? Finlandia. Finlandia. Финляндия. Da, woo! Come on. Ah, nice. Молодцы! Wow, come on. Ei hitto. 2 tuntisesti tien vieressä, sulta ettei saada kyytiin, mut nää äijät. Spasibo Bolzoi. Nää äijät tarvitsi kyydin ja saatiin vielä lihapiirikkaa päälle, joten jatketaan matkaa. Nyt rokataan. Yes. Lähdetään. Spasiba. Магадан. Meillä on kyllä niin Bolzoi. Viking. Viking. Саша. Sasha. Викинг. Viking, da. Миша. Misha. Михаил Горбачев. Kel? Михаил Горбачев. Mihail Gorbachev. Tuski Кастом. sanoi, että tästä ei pääse, mut Faija sanoi, että ei muuta kuin kaasua. Why is it strong? What is strong? Ei mitään mistä vaan. Käännettiin isot Камень tieltä pois. ломно, камень ломно. Oltiin missä, minne me nyt mennään. Faija näyttävä käsimerkkiä. Käydään vähän uimassa. Faija haippasi meitä tämmöiselle joen rantaa. Onks keli kohdillaan? Tää on ihan törkeä. Ihan lämmitettä. Onko? Ruski baruski! Kyllä kelpaa oikeesti. Kyllä kelpaa. Tää on hito jees ja siis tää joki, kuin lämmittää vesi on. Siis 2 Миша. Huhu. Ihan huikeet äijä. Sitten jatketaan matkaa. Hauska tässä on se, että kun ei ole yhteistä kieltä, niin ei mitään hajua, että mennäänkö seuraavaksi 3 kilsaa vai 300 kilsaa. Tell me, että Vaikka tässä on älytön kielimuuri, mut nyt 2 äijän näyttänyt, että tää saattaa olla joku piilotettu ase. Me käydään ampua ja sit jatketaan matkaa. Russian. Russian shoot. Puolautomaatti. wow, you have a gun. Like really? Onko sä aloittu piipu siltä puolelta siinä? Strongman, come on! Käytiin hakee pyssy metästä. Metästä! Nyt. Stand down! Amkuva. Fuck! Ei vittu.
Sait se videolla? Sain varmaan. Mitä siinä tapahtuu? Että ammuks tää äsken niinku vittu laaki meidän vieressä? Yeah, let's go! Holy shit! Mitä täällä tapahtuu? Korvat sit vähän kaikuu vieläkin. Se oli sellainen välikeissi. Pikku sit kaveri on muutenkin vähän hyppeistä, lataa sitä aset silleen niinku. About me vartallina, siinä oli. Ja sit jatketaan vaan normaalisti matkaa, totta kai. Jatketaan matkaa. Kohti Magadani. Matkustaminen avartaa. Mä luulin, että kun tultiin Jakutskiin, että tullaan niinku syvälle Venäjälle, mutta nyt ollaan niinku maalla. Te näytti tän kyllä varmaan niinku hienoimmalta kämpältä. Ja täällä on siis niinku telkkarit ja kaikki kuitenkin. Äiti on matematiikan opettaja, isä historian opettaja. Kello 12 yhdellä tän laitan pöytä koreeksi. Just kun ollaan lopettamassa sille, että tähän tuodaan vaan lisää ankkaa. Vetää sanattomaksi. Mä oon niinku silleen, Miska, mitä täällä tapahtuu? Ihan sairas päivä oli. Saatiin siihen muutamat vähän nopeat kyydit alkuun. Niissä ei mitään spesiaalia. Sitten sen jälkeen 3 naista otti meidät kyytiin, mistä yksi oli joku etelä-afrikkalainen englannin opettaja. Sitten käytiin sen kanssa vähän museossa ja piknikillä ja sitten ne antoi meille kasvillista ruokaa ja me oltiin silleen vaan, että ei tarvi mitään enää vaan ota ja oltiin että okei, kiitos. Sen jälkeen oltiin tienpuskissa joku tunti. Sitten kuski ja tän isokoinen kaveri nappasi meidät kyytiin. Äijä oli ihan hypes siitä, niin meillä ei ollut yhteistä kieltä, mutta kyllä se sitten taas jotenkin luonnistui sieltä, niin käytiin sen kanssa uimassa. Ja mitä ihmettä, sen jälkeen sanoi, että hei, olkaa lakash, ottakaa. Kaveri käy hakemaan mettästä aseen. Sitten se esitteli sitä asetta meidän ylpeänä ja pamautti yhden kunnianlaitoksen vielä taivaalle. Mä koitin videokuvata sitä, mä en nähnyt yhtään, että se ladattiin se ase sinne ja saakeli soiko. Mielestäni tulla kuset housuun. Mut semmoista vissiin jonkun haluu kuvata, että aitoa meininkiä, niin välillä se iskee tolleen, mutta ei mitään. Tästä taas huomenna uusiin meininkeihin. Ajattelin mitä fiiliksiä. Ai niin, totta kai käytiin syömässä vielä. Ihan samat fiilikset. 1 päivästä liftausta takana. 1700 kilsaa edes. Ei mitään haju, mitä sitten vielä tapahtuu. Tää on niinku jotain. Eka päivä tapahtuu ihan hulluja asioita. Huhhuh. Mut hypän lähdetään eteenpäin. Yes. Kello taitaa olla 8 pintaa. Eli aika hyvät unet saatiin tosta. Se taitaa olla semmonen homma, että laitetaan vaatteet päällä ja takaisin tienpintaan. Yeah. Ja päivän C-vitamiinit talta. Äijä pisti pikku piknikin pystyyn. Kyllä kelpaa. Day 21 going strong. Malenki. Konjak. Konjak, konjaki vodka. 410 tehty, aamupäivä meni jokeen ylittäessä. Eikä mä lähdetä Miska tavoittelemaan sitä plus 300 tänäänkin. Totta kai. Ollaan oltais joku 1,5 tuntia. Tästä meni joku 4 autoa tonne meidän suuntaan. Me itse harjoitella käsiseisotaan, ajattelin heiltä se uutta viuhkaa. Toivottavasti jos seuraavan nappaa meidät kyytiin. Come on! Isolla hypeellä nyt! Nyt mennään! Nyt se kyyti tänne. Katsotaan. Sieltä se tulee. Tää on meidän auto. Tupla. Kava. 1,5 tuntia verattu. Nyt. Kava. Tää me otetaan. Kakkonen. Tää pysähtyy. Damn! Ja sit taas vähän käsiseisontaa seuraavan 0,5 tuntia. Perkule. Tää kakkospäivä. Tää ei oli ihan niin hektinen ja hype kuin eka päivä. Päästiin 70 kilsaa eteenpäin. Sen jälkeen ollaan 6 tuntia venattu täällä jossain keskellä ei mitään. Ja ei saatu kyytiin. Sitten joku sanoi, että hei, tossa muutaman kilsan päässä on joku lentokenttä. Kävelkää sinne, siitä voi ehkä saada kyytiin. Täällä on ihan erittäin paljon hyttysiä ja
Vähän alkaa sataa. Aika jepa. Ehkä me kävellään sinne Magadaniin. Ei se oo kuin 1500 enää. Fjällräveni! Ekaa kertaa uudessa makuupussissa eläessäni. Jotenkin tuntuu hassut, mutta näin se vaan on. Monet herätään, Miska. 5.30. Pistää 5.30, niin huomenna tulee enemmän kilsoista. Puuronaamari ja ei muuta kuin vamos, vamos. Näin me tehdään. Buenas noches. Buenos noches. Päivä 22. Hype. Päivä 3 on the road. Matkalla Magadaniin. Ensimmäinen teltta yön takana. Makuupussit oli pirun jees. Teltta oli hiton jees. Tie on edelleenkin aika hiljainen. Pistääks aamupuurot poriseen vai? Ei mulla on nyt kova luotto, että ihan just tulee. Musta tuntuu kans, että se, jos laittais puurot, niin se auto tulee. Niin. Niin, että tää laittamatta. Laitetaan laittamatta. Vinkki vitonen, kun lähdette reissuun. Kannattaa ehdottomasti ottaa trangia mukaan, jos se mahtuu yhtään teidän rinkkoihin, koska tälleen tien varressa niin tää saa erittäin halpaa ja kaikkialla ympäri maailmaa toimivaa safkaa. Esimerkiksi nämä nuudelit maksaa nyt 40 senttiä. Se on aika kiva. Tässä on tietysti lähin kahvila hyvin kaukana tästä paikasta, niin ei muuta kuin vesi lämpiämään ja poille massut täyteen. Tulee vuorokausi täyteen samassa kylässä. Keli on ainakin parantunut. Kyydit on vähentynyt. Onks Miska sanottava? Ei muuta kuin pinkkiä pintaa vaan. Paljon matkaa. 1500. Taittuu. Oh my god. 25 tuntia samassa paikassa. Ei ole liikuttu tänään teltalta 5 metriä tähän. Teltta oli siis tuolla noin. Mä en tiedä mihin mä lastan tää aika kulumaan, mutta niin se vaan on kulunut. Aika rapea päivä ollut kyllä kaikin puolin. Tultiin tähän oikeasti siis 7:15 aamulla. Sitten joskus 10 aikaa joku jäpä pysäytti auton 10 metriä meidän ohi. Siirrettiin kamoja 10 metriä auton viereen. Kaveri pyytää meiltä 100 €, että se siirtää meidät tuohon lähimpään kylään. Oltiin silleen, että no can do, ei riitä budjetti. Hype is real and big. Äijä pistää soppatukki tylille, vaikka siellä niinku ukkanin tylässä. Kyllä. Täytyy sanoa, että vaikka tässä ei ole päivääkaan mitään tehtykään, niin jotenkin se nälkä yllättää, kun katselee sitä päivän menua, joka on tähän mennessä ollut paketti nuudelia mieheen ja suklaapatukas mieheen. Mitä nyt syödään? Päivän toinen annos nuudelia! Woo! Vähän jännittää, että jaksaako syödä loppuun asti. Pikku kivet nostamaan haippia. Kyllä, haippikivet. Come on. Moro! Ei muuta kuin siitä vaan lärvii. Kohta 100, mä oon lauttanut vuorokausi. Yes. Hyype, yes. Kävellään nyt tosta 2-3 kilsaa taaksepäin, jos vaikka löydettäis toi pilvenreuna tuolta ja päästäis niin sanotusti kuivalle maalle nukkumaan. Ai että mikä reissupäivä oikeesti. Tätä muistellaan. Tätä päivää muistellaan.